siinä on. Miten hän tulee? Joku voitti rahaa. No niin, sieltä tulee. Miltäs katot? Tänään mä jäin tänne kotiin, koska mä ennakoin huomista, kun on pitkä matka pohjoiseen ja paljon kuvaamista, niin vatsassa tuntuu, että kaikki ei ole ihan kunnossa. Oli tää 3 päivän intensiivinen kuvaus näiden saamelaisvanhojen ihmisten kanssa. Ja sitten sunnuntai lepo ja 2 päivää poroerotuksessa. Ja siellä kun kuvas, niin aina sormet tuli aivan valkoiset ja hirveä tuska, kun tunto palas. Ja nyt minä jäin tänne viisaasti kotiin siellä. Mä huomasin, että vaikka mä tekisin samoja asioita täällä, niin mä lepään ihan eri tavalla, tai mä rasitun eri tavalla, kun mä oon museolla. Ja tollanen toimistotyö, niin mä en oo ikinä oppinut siihen, mutta Lea on niin tunnollinen. Se lähti autolla täällä.